Moi ihmiset! Tänään on taas slime-videon aika. No niin. Aloitetaan. Nyt oli tosi hyvä alku. Okei. No mulla on nyt taas 3 tämmöstä erilaista slimeä. Kaksi näitä on Tigerista ja yhden mä oon itse. Aloitetaan täällä huonoimmalla. Tää on sinänsä mun mielestä kiva, koska tää on sinistä ja mä tykkään sinisistä. Tää on tämmöstä sinistä, mutta tää on ihan sika huonoa. Mä sain Tigerista pakkoa. Siis miksi mä teen näistä palasia? Niin kun mä teen näistä palasia nytten, niin näitä ei saa enää silleen tehtyä kokoon. Lähtee ihan sika helposti takkaan. Paitsi jos mä pidän silleen. Ja tullaan pakkoon mikkanoin. Tämä on 0,5 syö. No. Sitten on tämmönen, minkä mä oon tehnyt itse. Älkää ihmetellä. No niin, mä oon tehnyt tän itse. Ja tää on sinistä kanssa. Mutta on varmaan mun paras slime. Toivottavasti mä en näyttänyt tätä muuta mulle. En oo näyttänyt. Noin. Tää on tämmönen. Tästä tulee ihan ääni. Tämmönen. Ottakaas. Oh my god. Tää on ihan tosi hyvää. Mun mielestäni. Ja tää on vielä sinistä. Joo. Tälle mä annan 5/5. 1000/1000. No niin. Sitten oikeastaan niin ihmeellinen tää pakki. Mutta sitten pitää vielä näyttää tämmönen. Sen jälkeen mun pitää näyttää tämmönen. Täällä on tämmönen, tai oli tommonen. Mutta siis mä poistin sen. Se on jossakin tuolla, mä en oo käyttänyt sitä, enkä tätä slimeakaan. Tää on aika samanlaista, mitä mulla on se Tigerista. Tää on kanssa Tigerista ostettu. Ja tää on aika samaa, mitä on mun yksi semmonen slime. Se on semmonen niinku tipu ja keltaista, mutta mä en tiedä kumpi on parempaa, tää vai se tipu. Mutta mä en sinänsä varmaan näettekö niin musta tää on tää tämmöstä. Joo. Mutta joo. Nyt mun pitäis lopetella ja tää meni kiinni. Ottakaa. Noniin. Mutta hei hei.